Hyvää iltapäivää. Mun nimi on Jontte 90. Ja tässä on Jonin veli Teemu. Joo, vois ehkä sitä lempinimeäkin käyttää, mutta ihan sama. Tässä nyt sitä taas ollaan, että veljekset taas menemässä. Tällä kertaa me pelaamme Gears of War 3. Että... No, mitäs sillä voikaan? Että eiköhän mene suoraan peliin. Jei, Gears of War 3. Nyt mun lahja, tos. Noin. Kokeiltiin mulla laittaa vauhti pois päältä. Miltähän tää näyttää? Pitää laittaa vauvalle päältä, koska sitten... Ei sitten kun... Ui. Onks mä mukana? Et ole. Niin on me sillä. Juu. Gears of War 3. Sitä mä en olekaan tehnytkään pelivideo. No nyt tehdään. Ollaanko me tehty muuten ykkösestä kakkosesta? Ei. Ei jakso. Ei. Ja uudestaan. Nam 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 sipsiä. No. Aivan 12 levelillä. Mutta nyt mä laitoin 12 eli se on puolelta. Ennen puolta pitää katsoa. No niin. No. Gears of 3. Mä niin tykkään Gearsista. No 4. päivä viimeksi pelannut. No menee tonne. Mikä kuukausi? Insane. Pitäisikö kokeilla normaali? Voi. Normaali. Näin siinä on aika. Gears of War. Jei. Ne moottorisahat on perin. Joo. Tapetaan kaikki moottorisalla. Kyllä. Joo. Mut silloin multiplayerissa ainosti vaan moottorisahalla mennään. Jaa, takas vankilasta. Niin kuin ykköseskin. Vankilasta paettiin. Tosi siinä sai apua. Taas voi helvetti. Muokataanpas vielä vähän. Säätö. Säätöjä. Makeilla meni. Wow. No sepä se oli nopea pukeutuminen. Juokse perään. No. Ei voi juosta. Ei voi. What the fuck? The fuck? A sleeping mode? Ah, god damn. Onko se neekeri? Ei sen isä. Ei oo ihan valkoinen. Hoho! Moottorisaha. Mitä muuten tää meni köykköön? Jaa tästä. Tää helvettiä täällä tapahtuu. Ah. No niin, missä mulkut te ootte? Siinä. Kuokaa munapäät. Munapäät. Siellä. Die son of a bitch.
Jaha, mitä sä nyt? Joo. No siinähän on pieni hämähäkki. Tommonen ihan on, tommonen lemmikiksi. Vittu jää. Ammu. Ammu. Shoot that son of a bitch. Fuck you. Joka tää ei kyllä auta. Tuhlaava panoksia. No, näeks minä panoksien määrä? Fuck you. Fuck you. No, Fly, sinne meni. Haha. Bla bla bla. Ei tätä jaksa katsoa. Sama tarina ykkösessä. Isä. Oho. Vittu. On se vähän outoa aloittaa. No niin, vauhtia. Ui. Jumalauta. Come on. Vauhtio. Koko minuuttia peliaikaa vaan menetään. Vitun paskaa. Vittu, miksi mä en voi tappaa? Moottorisahalla halki. Oi, mitä hakin kaveri? Daa. Voi heli. Se siitä ajasta. Äijä siellä vaan kukkia tekee. Munukka. Vittu, pakko siirtyä. Perseen alle jotain, niin näkee tuon satana. Jes, mä tulin matkaan. Oho. Ei. Hölkkää. Juoksee. Run, fat run. Juokse läski. No siinä on iso lisko, ei kun kukka. Vesikukka, mikä nyt lienee. Vau. Oi. Oho. Älä sinä tee mun painella mitään. Ujes haulikko. Mulla on joku vitu. Ai on mulla siinä moottorisaha. Siinä paineita irti. Piano. Skipataan. Onneksi mä oon pelannut tämän pelin läpi. Minä en. Mä oon pelannut ykkösen ja kakkosen. Missä vaiheessa muka? 3-2 pelattu läpi. Joo, kakkonen, mutta ykkönen ei. Miksi juuri minä menin taaksepäin? Älä viitsi. Mulla ei oo moottorisahaa. Mulla on kuin paska ase, jossa ei moottorisahaa. Älä tuu ette. Mä oon haulikolla. Mä vaan potti. Wow, damn. Fuck. Läskejä. No sä osaat oksentaa. Se on hienoa. Taas vielä aikaisemmin. Tää on sama varmaan ykkösessä. Pakko vaihtaa tuohon paskaan sen.
Luonsorskua piilos. Ai sä oot sinä. Sieltä tuli mukava. Oi jes, nyt tuli. Ei näitä kannata moottorisaa tappaa. Mene nyt helvettiin siitä. No, Täällä on ammuboksi. Tuuks ottaa? mä oon ottanut jo. Yeah. Joo, ne Sniper. löysi sen sniperinsa. Ihanaa. Ja mä Kotona otan taas. Yeah. Pimetää. Joo. Taro, mitä? Hmm? Tää on pakko jätä tähän kelloaika. Sepä oli lyhyt. Niin, vai voinut skipata näin. Noin, mutta. Meillä on tavalla päällä. Voi voi. Helvetti. Se oli niin lyhyt aika. No. Vähän nyt istu sen päällä. En mä istukaan. Joo. Se oli taas siinä, että Aika lyhyt. lyhyt oli, kun ei voinut skipata osittain, mutta se, että ei sille vaan voi mitään, että tää nyt tulee niinku osissa, että 2-3 Ehkä. näin. Varmaan, mä en osaa sanoa, mutta näemme ensi kerralla. Minä olen Jontti 90, Ja minä olen Teemu. että näemme seuraavalla kerralla Gears of War 3. Jei!